tunnen. Tunnen keva tullo arvahan. Arvan keva ja tunnen. Tunnen keva tullo arvahan. Arvan keva ja. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Tuoltuu lotupakatata pitkää. Pikkuhan pahissa morsian takosi maahan. Tuoltuu lotupakatata. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Tuoltuu lotupakatata pitkää. Pipuhan pahissa puonon. Piten pipun varta hattuu. Kasakanalalla. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Pitkää pipuhan pahissa huonoon. Piten pipun vartta hattuu. Kasakanalalla vien. Kopekalitta päällä hattuu. Kasakanalalla vien. Kopekalitta päällä kuen. Ushakka on yöllä tuoltuu. Lotupakatata. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure. Älä sure morsian. Älä sure morsian, älä sure.